Nyt alkaa tämä niin oikeasti maailman hienoin matka, mikä todella palkitsee, jos siinä on heti mukana alusta lähtien. Siinä vaiheessa, kun kuulee tulevansa isäksi, niin se saattaa tietysti herättää hämmennystä, mutta ei välttämättä nosta mitään niin kuin valtavia tunteita. Mutta se on hyvin yksilöllistä. Mutta ei kannata säikähtää, jos ei niitä tunteita valtavasti heti herää. Asennoituminenhan siihen vauvan syntymään on sillain pysähtymisen paikka, että täytyy tiedostaa, että siihen on tulossa uusi ihminen. On hyvä sen kumppanin kanssa rakentaa semmoista hyvää vuorovaikutusta, että teillä homma pelaa, sitten oli se lapsi minkälainen vaan. Raskausvaiheesta lähtien kannattaa viritellä sitä suhdetta siihen vauvaan, eli kohtuvauva jo sinällään niin kuin kuulee, niin kannattaa vaikka hyräillä, lauleskella, vaikka se ei välttämättä tunnu niin omalta, ja kannattaa jutella sille kohtuvauvalle ja tavallaan ajatella se niin, että siellä se on ja elää, ja kaikki mitä mä tässä teen, niin luo jo sitä turvallisuuden tunnetta ja suhdetta meidän välille. Isyyteenhän ei ole mitään korkeakoulua, siihen isyyteen ja vanhemmuuteen kasvetaan sen lapsen kanssa. Kato, mikki. Isyys on tosi vakava juttu. Mikä leimaa isyyttä tällainen niin kuin stereotypioiden merkeissä? Siis oikeasti nämä stereotypiat, niin nehän on tosi rasittavia, koska jokainen isä on erilainen ja me kuitenkin aika paljon toistetaan niitä juttuja, mitä me ollaan saatu omassa lapsuudessa. Tosi paljon vielä määritellään, että minkälainen se isän pitäisi olla. Esimerkiksi isän pitäisi pelata futista lapsen kanssa tai vaihtaa putket kotona tai tehdä remonttia tai muuta, eikä kaikki läheskään ole sellaisia. Eikä se liity varsinaisesti isyyteen hirveästi. Niin, ja sitten jos sä jäät sen lapsen kanssa kotiin isyysvapaalle, niin sitten jotenkin leimataan sut joku pehmoksi, että sä oot joku pehmo. Mikä semmoinen pehmo-isä on? Tai joku perheen pää. Hohoja, oikeasti. Pehmeyttä kehiin. Heti kun lapsi on syntynyt, niin lapsi alkaa muodostaa sitä kiintymyssuhdetta niin kuin omiin hoitajiinsa. Ja se isä on tosi tärkeä lenkki siinä, että se suhde muodostuu heti pienestä pitäen. Isän rakkaus on ihan yhtä tärkeää kuin äidin rakkaus. Ja isän hyväksyntä, kehut, katseet, kosketus luo sen pohjan sille sen lapsen oman arvon tunnolle sitten myöhemmässä iässä myöskin. Lapsi elää siitä vanhempiensa rakkaudesta, eli sitä rakkautta kannattaa antaa sille lapselle ylemmäärin. Sitä ei voi liikaa antaa. 3 ekaa vuotta lapsen kanssahan on tosi tärkeitä sen lapsen kehityksen kannalta. Monesti ne on myöskin haastavimmat vuodet siinä pienilapsivaiheessa. Lapsi tulee haastamaan parisuhdetta, se on ihan varma. Ennen kuin se lapsi syntyy, niin kannattaa tehdä asioita, mitkä tietää, että ehkä tulee sitten rajoittumaan sen lapsen syntymän myötä. Kannattaa kuulla toista, puhua itse ja keskustella yhdessä niistä toiveista ja odotuksista, että mitkä on parisuhdetta kohtaan sitten, kun se lapsi on syntynyt. Lasta voi hoitaa 50-50 sitten, kun luomuimetys loppuu. Ja silloin se on tosi tärkeää, että siitä keskustellaan, että millä tavalla isä myös voi osallistua. Eli lapsen edun mukaista on se, että molemmat vanhemmat on mukana mahdollisimman puoliksi. Ja se auttaa paljon siihen luonnollisen isyyden syntymiseen. Että on kahdestaan sen vauvan kanssa, ei välttämättä tule neuvoja tai muita ulkopuolelta. Saa itse tehdä omat virheensä ja oppia niistä ja muodostaa sitä omanlaistaan isyyttä. Jos väsyy, niin kannattaa hakea matalalla kynnyksellä tukea, mutta olla myöskin omien voimavarojen puitteissa tukemassa tosi paljon sitä äitiä, mutta huolehtia myöskin omasta jaksamisesta. Avun pyytäminen tai tuen pyytäminen, keskusteleminen on voimaa, vahvuutta ja ennen kaikkea se on hyvää vanhemmuutta. Mikä juttu sekin on oikeasti, että se on joku häpeä tai heikkous hakea apua tai puhua tunteista? Isät voi tuntea masennusta esimerkiksi ihan yhtä lailla kuin äiditkin. Kyllä. Synnytyksen jälkeinen masennus on isille itse asiassa tosi yleistä. Ja ajattele, mikä stereotypia se on, että jos senkaan pitää jäädä himaa oikeasti vellomaan, eikä voi hakea apua sen takia, että pitää olla jotenkin vahva. Siitä pitäisi todella päästä eroon. On sanottu monesti, että se parisuhde on lapsen koti. Että semmoinen, mikä se parisuhde on, niin siihen myöskin se lapsi kasvaa. Tavat riidellä, äänenpainot, hellyys, pusiminen ja haliminen. Kyllä se lapsi imee sen kaiken ja aistii sen ilmapiirin ja sillä tavalla se tulee vaikuttamaan koko sen lapsen loppuelämään. Vanhemmuutta ja kaikkea voi tietysti oppia. On kirjallisuutta, mitä voi lukea ja totta kai verkostot, mitä on kavereita, ystäviä, sukulaisia, ne on tärkeitä. Mutta ennen kaikkea sitten meillä on ihan maailman paras neuvolajärjestelmä, jossa on alan ammattilaisia, jotka mielellään kyllä auttaa ja tukee sua. Ei ole semmoisia tyhmiä kysymyksiä, mitä ei voisi kysyä.
mulle kävi sellainen juttu, että mun tytär sanoi tuossa, että mulla on tullut niinku harmaa. Näet, se on tällainen harmaa. Onko se niinku tietyssä vaiheessa isyyttä, milloin alkaa harmaantua? Se on just niiden pikkulapsivaiheen jälkeen niin kuin se kostautuu. Et jollain lailla rentoutuu ja sitten se harmaus puskee läpi sieltä. Ja kyllä mä sanoisin tuleville isille, että ei tarvitse tuntea olevansa valmis. Materiaa ei ole sille vauvalle niin kuin kauheasti merkitystä. Ei tarvii olla sellainen fiilis, että mä tiedän kaiken. Kannattaa olla kärsivällinen ja antaa aikaa sille omanlaiselle isyydelle. Ja kun oot oma itsesi, niin kyllä se isyys siitä rakentuu. Just sä oot ihan paras isä sun lapselles. Kannattaa pitää siitä suhteesta hyvää huolta.